Joo, se on tullut tässä keskustelussa jo monta kertaa esille ja sekin on todettu, että kun vuosittain peruskoulussa päättää 6000 nuorta, jolle ei ole riittävää lukutaitoa, niin kyllähän se kertoo siitä, että meille tulee työmaailmaa yhä enemmän, niin kuin tässä on todettu keskustelussa, sellaisia nuoria, joiden ymmärryskyky on eräs mielessä rajoittunut. Ja silloin kun pitää kyetä omaksumaan uutta ja myöskin toimimaan luovasti, niin kuin jokaisessa työssä pitää kyetä myöskin toimimaan luovasti ja yhdistellä kokemusta ja tietoa, niin on erittäin huolestuttavaa, jos lukutaito heikkenee tätä tahtia, mitä se nyt tekee. Eli siihen viittasin, että pitkässä juoksussa, jos tätä kehitystä ei kyetä hidastamaan, niin alkaa uhata koko meidän yhteiskunnan toimivuutta. Totta kai se oli kärjistys, mutta tällaista oli niin kuin mielessä, kun sen kirjoitin. Tuli erinomaisia kokonaisperustelut. Ehkä mä tuon vielä yhden uuden näkökulman ylipäätään tähän lukemiskeskusteluun, joka on se, että lukeminen on äärettömän tehokas tapa kehittää tunneälyä. Ja tunneäly puolestaan ennustaa elämässä menestymistä ja yleistä pärjäämistä niin työelämässä kuin arjessa tehokkaammin kuin mikään muu lahjakkuuden osa-alue. Eli siinä vähän mietittävää myöskin sitten vanhemmille, niille vanhemmille, joille ei ehkä ole sitä omaa lukuharrastusta, jotka eivät näe sen kautta tämän lukemiseen kannustamisen mielekkyyttä. Eli jos haluat lapsesi pärjäävän ja menestyvän työelämässä, niin kannattaa kannustaa häntä lukemaan, koska lukeminen kehittää hänen tunneälyään. Ja tunneäly on myöskin sitten avain osallisuuteen ja yhteiskunnassa ja syrjäytymisen välttämiseen.